terve kaikille, meikällä on Rocks Place. Tänään tehdään Nakajologia chilikastike haaste. Tässä on miljoona Scovillen hiittiunittia siinä Nakajologiassa ja habaneros on 350 000. Tässä on jotain 800 000 ehkä, kun tää on kuitenkin kastike. Niin tässä videossa on hirveän paljon tuulta, kuten näette, me ollaan pellon vieressä. Ja me ei nyt tohon puhelimeen saako mitään muut kuvasta, kun kamerassa ei ole muistikorttia. Niin se tuuli on vähän, mutta kyllä te nyt sen läpi kuulette meidän äänen, ettei se nyt niin paljon haittaa. Niin tää on sen verran paha, että habaneroaste jää tälle kyllä kakkoseksi. Ja pistetään leivän päälle tätä. Ja vähän, mitä tää nyt on, maapähkinävoita. Ihan vaan sen takia, että tää on niin paha makusta, että se vähän ottaa sitä makua pois. Mutta se tulisuus on silti ihan sama. Ja sit meille hyväksi, että mulla on maitoa tossa ja vähän. Niin ja mulla on tuolla jotain muuta juomista sit. Jos sattuu, että tulee niin pahat oltavat, että ei pysty olemaan ilman. Jätski on sitten ihan emergency. Niin, tästä juostaan sitten tonne suuntaan. Himaan päin. No niin, aloitetaan. Eli me otetaan vissiin, syödään molemmat samaan aikaan, eiks vaan? Hoi! Mutta ei nyt kuitenkaan ihan täyteen pistetä. No silleen, että laitetaan tuohon leivän päälle nyt ihan. Niin silleen vaan. No laitat nyt te. No niin, ei se, no laita vaan kunnolla nyt. Juu, sillä lailla vaan siihen, noin justi. Ihan reilusti vaan, noin. Nyt on hyvä. No, sit tuo toiselle vielä. Tosi. Saman verran. Mennään tohon verran. Tos. Näytetään vielä kameralle. Nakajologia. Mä näytän nyt kyllä leivän vielä. Siellä menee kuule auto. Ei kun joku menee mopolla 1100. No niin, tulepas sieltä nyt tänne Raksu Place. Raksu tänne. Nyt laitetaan vähän maapähkinävoita sitten tähän päälle sitten. Sille, että semmonen pikkanen helpottava, koska jos haluatte itse koittaa tätä, niin... Mulla on kärpänen korvassa. Kärpänen korvassa. Joo. Nyt tää kyllä pistetään pois, koska mä en halua nähäkään tätä enää koskaan. No niin. Eli olisiko tää nyt 19 000 haaste sitten meillä? Joo, vitsi mä oon lyhyt, kun mulla on niin pieni tuoli. Ei se mitään. Eikö sä näyt sieltä ihan hyvin. Mä en välttämättä uskalla oikeesti tehdä tätä. No niin, nyt. Kaikki tai ei mitään. Mut Tupekonissa nähdään. No niin. Annetaan mennä. NYT nyt. Anna mennä vaan. Nice. Anna mennä vaan. Nämmät muu suu täynnä. Mä yritän kestää tän vähän enemmän kuin mies. Otit sinne mun labaneron haasteen, että... Nyt tulee semmonen jälkipotti. Se ei ollu aluksi niin paha. Se ei ookaan. Huu, nyt tulee! Nyt lähti. Kyllä! Ota nyt hetki vaan. Jeesus. Kattokaa, mä kestän vähän paremmin. Mulla on suu jatkuus. Jeesus. Ei, tää mulla toimi noin pahalta. Iskä on ihan punainen maa ja normi. No. Tää vaikuttaa niinku helpommalta kuin habanero. Eiku ei, nyt alko. Kuka hitto tervejärkinen tekee tämmöstä? Niin kun me ei oo tervejärkisiä. Ei tää yhtä paha kuin habanero, vaikka tässä on miljoona, koska tässä me ei pistetty yhtä paljon kastiketta kuin mitä habaneros periaatteessa on. Tää tuntuu paljon helpommat kuin habanero. Mutta jos mä laitan tässä enemmän, niin tää on vielä pahempi. Mut nyt se vasta alkaa. Nyt on mulla viimeiset valat, minä en... Sen takia mun harmittaa, että mä en pistänyt niin paljon sitä hommaa. Mä vedän vähän sen, koska oikeesti se tuntui mulla niin kuin ei niin yhtä pahalta, mutta jälkihomma oli pahempi. Bon appetit!
Hyvää vielä. Voi ei nyt tuntuu. Voi nyt meni vähän. Pakko se ottaa vielä lisää. Tää on vaan teille. Tää on perhaa teille. Ei ole silti käynyt niin pahaa. Kyllä tää enemmän polttaa kuin eile. Ei, miksi mun piti ottaa tätä, koska meillä oli tänä aamun semmonen ihan hirveä. Kun meni paskalle, niin oli ihan hirveä semmonen tulinen tunne. Miksi mä taas vedin? Mut ei muuta, kattokaa lisää video. Joo, moikka. Siisus. Kato mua. Ota siitä huikka. Oot sä hullu, No, maitoisen, sulla on muki tossa. No, okei, nyt se vasta alkaa. Ei tää yhtä paha kuin habanero. Siisus. Aamulla on kiva mennä vessaan. Ei tää on niin paha. Mä otan vähän tosta tätä. Tää on niin paljon helpompi kuin habanero. Mä en tiedä mikä siinä. Eikö tää on niin paljon helpompi kuin habanero? Tää ei tunnu missään. Mulla on joo. Niinku... Sä oot vähän vähemmän vetänyt tulista kuin minä. Apua. Okei, nyt se pahenee, kun mä vedän maitoa. Mm. Ei hittolainen. No, oliks tää nyt tässä sitten vai vedetäänkö lisää? No ei. Pakko se on. Et menät sä ottaa lisää. Ei. Ei pysty. Ei kun nyt alko. Ei. Tästä tulee nyky nyt vaan mulla ehää kaikki tulee suu. No. Mut hei. Tää oli teille tää video ja tulkaahan Tupekoniin 12. ja 13. päivä Hartwall Areenalle. Siellä näette myös meidät kello 18.20 Meet & Greetingissä ulkona teltassa. Meet & Greeting. Meet & Greeting. Juu. Greet. Greet. Okei, okay. No niin, moro! Kiitos rahamiehä!